Saitilla kaikki. Jaha. Selvä. Miksi se mitään minua sitten? Ei se. Ei oo kiinni. Boom! Noin näytetään miten pelataan, saatana! Perkele! Ele poissi siitä vittu. Jaa, mun äijä taas rupee henkimään. Hei, täällä on muuten tää lentokoneen osa. Ei vittu. Jaa, täällä on flarikone. Noniin. Ja täällä on muuten joku lappukin. Täällä on kapteenit. Hyi. Aivan. Heikos. Hapes. Ei jumalata, pakko tehdä oikeesti notski. Ei munkaan pitäis kyllä, mutta vittu mä oon vaniurpa. Mä en tiedä kaalotteja tästä muuten, sori vaan. Unohi. Noin minäkään. Kuka se oli niin? Vaan jossain. Se oli siellä. Mä sain joo, mä huomasin kun katsoin. Niin, nosto 1500 jälleen kerran. Vittu, mäkin osuin sitä hossua. Perkele! No joo, tää on ihan perseilymappi, saatana. Kapa! Miksi se tappaa? Ei hyi vittu, mä olen paska tällä avi... No niin. Oh, mitä meni tuplat vittu? Heitin joku. Kuole! Kuole! Perki. Ei jaks. Tähän naapurit tuumat huudat huudat vaan sieltä kuule. Välit. Mihin me mennään? Mä tiedän, mihin meidän pitäis mennä. Tonneko asti, saatan. No, miks helvetit? Sä laitoit vittu ite ton vitun ruinsin tonne. Se on syön markkeri siellä. TÄH?! Ai se on minä! Joo joo. Et älä siinä sen liitä. Joo joo, noniin. Että mä löysin karrin vittu. Ei, etkä löytänä. Löysin. Haluut säkin vittu? No ei tää oo karri vittu. Tää on joku vitun paskaas. Tommonen. Ai saatana! Mitä? Mä en asu jo. Osuit melkein. Niin, mut se ei oo osuminen. Apua. Hei, tässä on karri, saatana. Menit ohitte. Oho. En mennyt. Ei, jos siinä on, niin minä ammin. Hittu. Ei mun oo liian pakkoitu tehdä tuo, kun äijä tulee kattoo. Hei, tossa meni karri ohi. Tääkin en oo tyhmä. Nyt vedetään vähän. Hei! Vittu! Suoraan päällä sano, no niin. Oi, että nyt kyllä osuu kovaa. Joo, ja mulla ei vittu, mulla ei ollenkaan pandakeen vittu. Joo, henki lähtee. Joo, mä kuolen ihan pari. Mä kuolen. Joo. Missä se on vittu? Vittu! Vittu ikä jätkää. Mä haluun kat... Mä haluun... Ei vittu, en mä halunnut tätä kattoo vittu.